Noniin. Aloitin jo kuvaamisen. Mitä? Joo, mä aloitin jo. Joo, moi, mä aiotaan tehdä. Mä kuvataan siis tää päivä ihan siellä kivasti. Joo, tässä on meidän alkumässyt. Ei täällä näytä olla niin vitun pimeätä. No. Tässä tämmönen pikkupussi. No niin sitten, meillä on 2 pepsiä. Ja mani. Ei sitä näy. No, tää on pimeä paska. Joo, ei näy mitään. No niin, paljon sä et ottaa? No, se on 2 euroa. Ota se kaikki. A, B, C, D, E, F, G. Joo, että kun me lähdetään täältä, niin me kuvataan vähän tuossa matkalla ja sitten mä panen pausen, koska mulla on ihan sairaan pitkä matka tänne mun kotiin. Tai kuvaisinko mä sen vai en? En mä tiedä, ei siinä ole paljon mitään järkeä. Eli kuvaan. Ei kuvaa. No. Otamme sun. Siinä on valoa. Kämppä muuten on ihan pimeä. Siinä on valo. Ja mä asun muuten maamiin. Didin! Jatketaan. Noniin, lähdetään. Mulla on nyt täällä ulkoisis. Ihana päivä! Paitsi että vähän vitsin kylmä. Älä vaan. Oliko se sääjäädytyksessä joku 6 astetta? No ei, oliko se 2 minuuttia? Lämpöä. Siellä on, näkyykö sitä? Näettekö te tämän pikkujutun siellä toi ihme kuono? Ei! Se mursu. Niin, tuolla! Se on mursu! Joo, sieltä lähestyy joku pikkupoika. Moro! Moi! Mitä jäbä? Oot aika löysällä, hä? Näitä sieltä tulee Kimi Räikkönen hirveän hidasta vauhtia. Tässä on kestänyt sairaan vähän aikaa. Äsken me oltiin tuolla ja nyt me ollaan vasta tässä. Nekin ympärisin, että Barcelona. Pusko! Pusko. Höpsis! Pussi. Höpsis! Höpsis! Edu. Muistaaks luokas? Joo. Kalilu rakas aika pahasti. Ei opettajalle. Älä. Puhutaan vaan, että Tänään mentiin Reksyn puutteluun. Jee! So cool. Kuka tuolla? Ei täällä nyt vittu näy mitään. No mä en näytä tätä. Kato kuka tulee takaa. Oh moi. Moi. Hello. Hello. Etu. Silleen niinku. Hello. PewDiePie. Hello, my name is PewDiePie. Kuitenkin se PewDiePie. Meillä on 10 000 seuraajaa. Heikki.veli.paska. Maailman paskin kanava ikinä. Ja muuta jos ette oo kattonut, niin menkää Please Pelifriendin kanavalle, se on paras. Kana! Mitä puhut kanoista? Ei vaan käydään hakemaan mun pullot. Saatana! Hää! Wow! Vittu tää on vaikeeta! Joo. Vittu tää on vaikeeta! Tää sit sunkaan, mä oon sunkaan niin. Ui! Tää on niin vaikeeta puhelin kädessä. Mä siis harrastan jalkapalloa. Iso käpy. Katon. Aika iso käpy. Käpy perään. Häh?
Idiootit. Ihan läpällä. Onko se nyt käynnissä? On. Tödö. Ai vittu koulu. Siellä on mun sisko ja sisko kakkonen. Joka on hyvä. Mä tein tolleen, sitä on lennä sit vielä perseellä maahan. Sitten Siellä on sisko ykkönen, sisko kakkonen. Voi kuin kiva. Niillä on vittu mun pallo. Saako? Sanoinko mä, että sä saat ottaa mun pallon? Sinne lensä.